Jaha. Ruvetapa tutki. Ruvetapa tutki. Onko täällä mitään erikoista? Oho. Rajut on kyllä kelit. Kelit, kun 20 oli aamullakin pakkasta. Sehän saa vappunakin vielä olla täällä verkkoilla ihan rauhassa. En mä ollut kuulemma jäät ikinä tämmöisellä pakkasella. On kyllä. Jaha. Laitapa vähän tutki. Noniin. Nyt. Nähdään miten se kala on liikkuu. Se ei oo kyllä se rantaverkossa ollut huonosti. Tuolla on kaikki tuolla syvässä päässä ollut nämä kalat. Näitä korkeasaverkkoja mitä on ollut. Oho. Mitä kalusalo? Miestä vedetään olla. Niin. Eikö se ole jäänyt tuonne Jummiin. Jokku ne jaksaa ajaa täällä jäällä niin tuolla autolla vielä. Suruttaneen sillä ajaa.
Tää taaskaan mitään kalailoittelua. Jaha, siinä on iso reikä. Korjattavaa. Jaha, sieltä tulee ensimmäinen norssi leuvasta kiinni. Yleensä. Hampaista perkele taas niin hyvin kiinni. Sentään jotakin, ei aivan munaa pattaimaan. Viimeksikin tässä verkossa. Oikeastaan joka kerta on tässä verkossa. On paremmin pyytää tämä verkko. Mikä helvetti tästä on mennyt läpi? Ei vittu saata. Nyt täällä on kyllä tapahtunut joku katastrofi. Täällä on kyllä meneekö mulle sokko. Meneekö mulle sokko? Tällainen. Tämmöisen sotkun saatana tehdä. Se pistää tuossa silmästä läpi, niin se on heti seka. Heti sotkuvaa.
puuta tarkoita saatana jääpalaa. Ne kaikki ihan sekaisin saatana. Viikko jäi yhteen norssiin tämä päivä. Näköjään. Mikä perkele elää? Kammalettapa henki pois. Ei tursaa särkittu. No saatana tuli sormia. Herkästä tuli. Oi. Tämä kyllä kovin lupaavaa on. Ei oo kyllä kovin lupaavaa. Meillä ei olekaan nyt muuta kuin tämä korkea verkko enää pyynniset. Otettiin tuota matalasta pois, kun ei sitä mitään tullut. Ei liiku oikein tuolla matalassa tuokaan. Pikkukala tietenkin liikkuu, mutta mikään isompi. Lähestyy loppuun tämäkin verkko. Näköjään. Loppu hämötti. Näinkö tosiaan oli? Jaha. Toinen norssi tulee hyvää koko. Tällä nyt ei mitään juhulahateriaa kyllä valmisteta näillä norssi. Ei me poiskaan lakkanne. Pannu. Ei potki. Loppuukin näköjään. Loppu hämätti. Ja siinähän se oli. Oho, koko kosa jäi kiinni. Soitapa katsotaan mitä täällä on täällä. Oho. Onko täällä mitään mielenkiintoista? Jaha, täällä on seuraava norssi. Onhan täällä norssia vaikka kuinka paljon. Koko perheelle jotakin. Saakin tehtyä juhula-aterian näistä kalloista.
käymään se, kun se immee tuolla hampalana. Helvetti. Ai ja vielä iso norssi. Se on ihan hyvä. Jaha. Otat sen kovin. Oi vittu, tämä on paha. Tuolla oli seuraava. Seuraava norssi. Seuraava norssi. No on hyvin kyllä mulla hampaitakin. On se vaan käsittämätön. Semmosia. Ui, lämpö meni. Ai. Sitten jatketaan. Tuolla oli tuo isompi norssi. Tämäkin on vittu niin hyvin kyllä suusta taas kiinni. Ei helvetti. Miten tämä onkin tämä? No nyt. Sitten etsitään lisää. Oliko tuolla välissä mitään? Ei oo. Hetkinen. Tuolla on seura. Tuolla on vaikka kuinka paljon. Satana, onko joku käynyt syömässä palasen pois? Oh. Käynyt haukkaamassa norssista puolet pois. Ei jättänyt päälle. Vähän jättänyt ainoastaan. Ei tälläpä maha muuta ollakaan enää. Ei vitun siirre ja mulla on hanskoja. Täällä on vaikka. Voi Jeesus, mikä kuhina käy, kun mulla on hanskot. Tää on kattua joku. Voi vittu tota kuhinaa mikä tuolla on. Ei helvetti mulla tästä oli. Aina yhtä mukaan. Aina yhtä mukaan laitettiin siihen. Vittu näitä on paljon. Ei helvetti. Vähän pitää nämäkin saatana irrottaa tätä pois. Pää lähti. Entä sinä? Ei vittu nää tippu pois. Hyi. Hyi. Miten niitä onkin ollut paljon? Näitä on aivan älyttömän. Harmi kun näistä ei saa soppaa tehtyä. Näistä kyllä saa hyvää sopaa tehtyä. Ja ne tulee niin kiirettömän paljon. Kato. Ne on syönyt tuo norssi satana on jäänyt tuolle. Ne on syönyt tuon norssi. Ei jumala. Sillä niitä on niin paljon. Voi vittu mikä hammas. Se on kato tuonne alapaalaan jäänyt tuo norssi kiinni. Nää on pojat tullut putsaamaan verkon. Nää on ihan oikein. Kuka sitä nyt tyhjää verkkoa rupeaa putsaa? Ei helvetti näitä ötököitä. No ilmako niitä?
Oliko se noin jäätynyt? Lähtee nätisti irti. Kylmyys kuoli. Oho. Aha. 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 Ja tulihan sitä tällekin videolle jotakin. Jotakin katsotta. Muutama parikymmentä siirre. Ei helvetti, kun on lujauta. Ei näihin vittis paljon niin koske. Ilettää niin paljon. Eikö se ota saatana tappoa? Hui. Voi pojat teiltä. Mihinkähän teillä se on? Hyi. Tuo on aivan täynnä. Aivan täynnä. Joo, se on täällä aivan alapaula. Sillä niitä siiroja on niin paljon täällä. Sillä niitä onkin niin paljon. On kuollut tuo norssit on. Ne on tullut putsaamaan verran. Kaikkihan sitä on, jumalauta. Tämmösiä ötököitä täällä. Nöyriä täällä pohjassa. Jätket satana. Oi voi, nyt on niin poikki. Niitä joku. Uhan pois. Tuleehan pois sinäkin. Oi. Kuhisöpi. Kuhina käy saatana. No ei vittu, pääs karkuun yksi. Eihän oo pojat syö mätkyttänyt norssa. Meneekö epeleitä perkelenä? Nämä sontia sit saata. Vittu miten on sotkeutunut tuo. Huhhuh. No sekin meni sitten. Sekin on satana sillä verran seuraavaksikin. Niin joo, sinne lähti ui. Saatana kun on iso tuokit. Hyi helvetti. Muistuttaa tuommoiset saatana. Vähän irtoa ihan itsestään. Ei helvetti. Vittu kuinka paljon näitä on täällä saatana. Ei vittu mitään järki. Ennät sä kun touhus. Huhhuh. Ja on perkele iso. Siellä on vielä yksi norssi. Onko tämä hengissä? Joo, tää on hengissä. Tää on elämänkirjoissa tää. Joo, niissä on muitakin pois. Tää on ihan vittu tää selväksi tää verkko. Jollakin kailivä. Hyi. Oliko täällä halahla muuta? No täälläkin on norssi. Ja siira. Vittu näitä riittää tänne.
sitä selväksi ei sitä verkkoa enää. Täällä on niitä ystäviä niin paljon. Ystävät rakka. Hyi helvetti, mene sinä sinne vaan. Täällä on lisää. Tuollainen 5-vitoinen verkko hyvä pyytää tää norssia, ei muuta voi sanoa. Mitä muuta täällä? Täällä on aavenen käppyrä. Sinä voit mennä takaisin ulos. Oot niin pikku, että sua eis huolitakaan. Mehän takaa. Ei helvetti. Tämä jos mä saan jää suoraksi, niin vaata ihi. Mehän sinne kastautu. Huhhuh. Pikkasen atakko nyt ruveta nyiskelleen takaisin sitä pikkuhiljaa. Katsotaan lähteekö se. Tulihan niitä jotakin norsseja, siiroja senkin eestä. Hyi helvetti mitä ei tykkää. Huhhuh. Hui. Jaha. Mitä mä? Jaa, olittakaa. Olkapa eestä tuo kamera. Jatketaanpa seuraavalla kerralla.